ei sisältä. 5, snodi, oikea M. 6, nyppy, heti, vasen eri, ei sisältä. 6, vasen K, yli nypyn, sumppu ja oikea K. 4, snodi, vasen eri, huomio, jatkuu, nyppy ja oikea 90. 7, vasen nopea. Vasen M, 5, vasen plus, pitkä, heti, pikku nyppy, 9. Oikea eri, 6. Vasen M, yli nypyn, pikku sumppu, heti, oikea nopea. Kirraa, pitkä, hämää, 4. Nyppy, heti, vasen K, pitkä, kirraa, 4. Vasen 90, 7, vasen K, 5. Oikea tiukka ja vasen K, 7. Huomio. Pikku nyppy, heti, oikea 90. 100. Nyppy, vasen 90. Neljä. Tupla huomio, vasen nopea. Puoli pitkä, sillalle. 100. Oikea eri, ei sisältä. Kääntää, yli nypyn. 100. Huomio, hyppy sido, heti. Vasen plus, 5. Oikea täys. Pitkä, jatkuu yli. 6. Oikea nopea. Kirraa, yli nypyn. Sumppu, 4. Helppo vasen. Nyppy, pidä keskellä, 9.